Hei Outi! Tulimme todella iloiseksi, kun saimme tämän upean kutsun viettämään kanssasi ja ystäviesi kanssa kesäpäivää sinne Kultaranta Golfiin ja viettämään ennen kaikkea sun syntymäpäiviä. Mutta sitten kun ruvettiin hädissämme tavaamaan päivämäärää 10.7., niin puoli tuntia ennen tilaisuuden alkamista olemme irronneet Helsingin satamasta Tallink Star-laivalla kohti Tallinnaa. Eli lähdemme sinne 5 vuorokauden lomalle, joten valitettavasti emme voi tulla. Vaikka emme voi osallistua tähän ihanaan kesäpäivään, niin me haluamme onnitella, Outi, sinua näin internetin välityksellä. Ja nostamme maljan sinulle. Oikein paljon onnea. Oikein paljon onnea. Ja haluamme, ihanaa kesäjuomaa, haluamme tietysti toivottaa kaikille, ennen kaikkea sinulle, mutta myöskin kaikille sinun vieraillesi, niin ihanaa kesäpäivää. Paistakoon aurinko suoraan sydämeen ja tehköön siitä päivästä ikimuistoisen. Hei vaan! Hei vaan!